Noin 80 asuntoa hankittiin lääkäreille Karjalan tasavallan piireissä. Vielä 4 on hankittava vuoden loppuun mennessä. Fatieroille ja kirjailijoille ostetaan federaalisen programman avulla. Nämä ruodoloih mennyde tänä vuonna tasavallan budjetespäin annettiin 93 miljoonaa rublioa. Nielyih ostettiin 79 fatieroa. Vienielyih huovatah ostoa tämän vuoden loppussaan. Fatierat suojah liegerit kuda tuldih ruodoh miian tasavaldah. Penzan Irkutskan da Pskovan alovihis Buriatie sago ulgumualo ispäigi. Heidän keskes on eri alon liegeri. Sago Фершели, да воймато мијан хој да јуа.